tämä vanha Biblia, mikä on sanoo, niin hän sanoi kaikille, jos joku tahtoo minun perässäni tulla, hän kieltäköön itsensä ja ottakoon ristinsä joka päivä ja seuratkoon minua. Tämä oli siis 1776. Sitten aramea sanoo. Ja hän sanoi kaikkien edessä, joka tahtoo, että tulisi minun perässäni, tulkoon sielussaan sovitetuksi, ja ottakoon ristinsä joka päivä, ja hän on tuleva minun perässäni. Tuossa, että kieltäköön itsensä, niin tämä aramealainen teksti sanoo, tulkoon sielussaan sovitetuksi ja ottakoon ristinsä joka päivä, ja hän on tuleva minun perässäni. Kiitos, kun kuuntelit tämän videon.